Minäkin tahdon toivottaa jokaisen tervetulleeksi tähän Elävää vettä Raamattu kouluun, joka normaalisti olisi pidetty täällä sivusalissa paikalla olijoille, mutta nyt kun paikalla olijoita ei ole, niin saan minäkin puhua kameralle ja voin kertoa, että jos tilanne on outo siellä kameran toisella puolella, niin se on myöskin täällä puhujalle aika outo tilanne. Otan tämän esitteen tästä vielä käteen, että missä luetaan, että tämä on tuomareiden, profeettojen ja kuninkaiden aika, ja me tutkimme näitä Samuelin kirjojen sisällön kautta. Ja en ole mikään ammattimainen Raamatun opettaja, vaan sain tällaisen aiheen velimatilta pari kuukautta sitten, ja olen sen jälkeen tutustunut erityisesti Samuelin kirjoihin, ja en väitäkään, että osaisin tulkita monin eri tavoin Samuelin kirjoja, vaan olen ottanut siihen rukoillen ihan omia ajatelmiani ja niitä ajatuksia, mitä Herra on sydämeni laskenut. Joten pyydän nyt jo kiitos ja anteeksi jo etukäteen, mutta uskon, että Jumala haluaa jollekin puhua tänään näiden ajatusten kautta, ja mä uskon, että minä itse olen ainakin hyötynyt tästä tutkimuksesta myös. Lyhyesti otan vähän historiaa ja sitä, mistä lähtökohdista tässä on lähdetty liikkeelle. Puhutaan siis Israelin kansasta, joka lähti Mooseksen mukana Egyptistä liikkeelle. Mutta haluan vielä pysäyttää tässä kohtaa sinut miettimään, että mihin tällaisia yksittäisiä tarinoita tarvitaan Simpsonista ja Gideonista. Monet teistä muistatte Danielin ja leijonan luolassa ja veljet siellä tulisessa pätsissä. Mihin näitä tarinoita tarvitaan? Mä uskon, että kysymys on siitä, että nämä on kirjoitettu ylös, on se, että Jumala on halunnut yksittäisiä ihmisiä käyttää koko historian ajan Israelin kansasta. Toinen asia on se, että sinä ja minä oppisimme tuntemaan Jumalan luonnon, miten hän ajattelee ihmiskunnasta tänä päivänä. Ja sitten se, mikä on ollut se kokonaissuunnitelma meidän ihmisten syntien sovitukseksi. Siellä Vanhan testamentin puolella uhrattiin eläimiä, käytettiin verta fyysisesti ja niin edelleen. Mutta mikä oli se lopullinen sovitusuhri sinun ja minun syntien puolesta, niin sehän oli Jeesus Kristus ristin puulla. Lyhyesti kertaan vielä, että tästä on kysymys, kun me luemme näitä tarinoita Vanhan testamentin puolelta, jotka on joskus aika raakoja ja aika vastenmielisiäkin jotkut niistä. Mutta miten Herra on auttanut kansansa ja auttanut viemään heitä eteenpäin niin, että voidaan tänään todeta, että Israelin kansa on yksi menestyneimpiä kansoja maailmassa. Muistatte monet sen, että miten Mooses valjastettiin viemään Israelin kansa pois Egyptin maasta omaan maahansa, luvattuun maahan. Ja elettiin tällaista niin sanottua patriarkaalista aikaa. Ja ketä nämä patriarkat nyt oli, niin luin, että he olivat Abraham, Iisak ja Jaakob esimerkiksi, olivat tällaisia Jumalan sankareita heti sieltä Raamatun alkulehdiltä, ja oli vaikea löytää vuosilukuja, eikä niitä varmaan kovin moni muistakaan niitä vuosilukuja, mutta kauan sitten. Tämän jälkeen kutsuttiin Mooses erinäisten vaiheiden jälkeen remmiin, ja solmittiin liitto Jumalan kanssa, virallinen sellainen. No te tunnette sen ja tiedätte sen, että Mooses ei koskaan päässyt luvattuun maahan, vaan alkoi Joosuan aika, joka johdatti Israelin väen luvattuun maahan. Mikäs tämä tuomarien aika sitten on? Monesti tuomarit olivat sellaisia heimopäälliköitä ja kansanjohtajia, jotka olivat luotettuja henkilöitä, jotka vilpittömästi uskoivat Jumalaan ja hänen voimaansa. Monesti he olivat kuitenkin vähän tämmöisiä niin kuin heikompia ja ehkä itsetunnoltaan vähän
vähän sellaisia, että eivät oikein uskoneet itsensä, mutta kun Jumala alkoi vaikuttaa heissä ja kutsui heidät palvelun työhön, niin olivat välittömästi valmiita. Ja välikappale, mitä tarkoittaa Jumalan välikappale, tarkoittaa sitä, että Jumala nosti yksittäisiä henkilöitä tuomareiksi kansalle. Ja kansalaiset olivat, luottivat näihin tuomareiden ja Jumalan väliseen yhteistyöhön. Eli kun tuomari tai profeetta tai joku muu vastaavalla nimikkeellä oleva henkilö sanoi jotakin tai neuvoi jotakin, niin monesti se piti täysin paikkaansa ja kansa alkoi luottamaan. No, huonoa tässä tuomariajassa oli se, että kun tuomari kuoli tai vaihtui, niin kansa kerkesi aina vaipua pois ja poistua Jumalan hyödyllisestä ohjauksesta. Alkoivat palvella epäjumalia ja valitsivat sellaisia elämäntapoja, mitkä eivät ole Jumalan suosiossa eivätkä Jumalalle soveliaita. Ja aina kun ajautuivat vaikeuksiin, niin sitten huusivat Jumalan puoleen, että Herra auta, Herra auta. Ja sitten Herra nosti sieltä uuden tuomarin kautta, profeetan kautta, papin, joka oli suorassa yhteydessä. Mites me tänä päivänä sitten ajatellaan näistä tuomareista? Ketkä on tämän päivän tuomareita? No, me emme enää tarvitse heitä, koska Uudessa testamentissa Jeesuksen Kristuksen kautta me saamme pyytää Jeesusta tulemaan sydämeemme asumaan ja me saamme Pyhän Hengen Raamatun mukaan. Joten meillä on suora keskusteluyhteys meidän Herramme Jeesuksen Kristukseen ja meillä on elävä Jumala, joka kuulee rukouksia tänä päivänä. Etenen eteenpäin. Eli ensimmäinen Samuelin kirjahan alkaa ylipappi ja tuomari Eelin pyhäköstä, jossa oli tämä niin sanottu liiton arkki. Ja siellä pyhäkössä kävi paljon ihmisiä rukoilemassa. Ja kun tätä liiton arkkia siveltiin verellä, niin tapahtui tällainen, jos syntien anteeksi pyytää oli oikealla mielellä liikkeellä ja uskossa ja uskoi sen, mitä oli puhuttu ja kirjoitettu, niin hän sai syntinsä anteeksi tällä tavoin. Luen pienen johdannon tästä näin. Raamatussamme Samuelin kirjoja on kaksi. Samuelin kirjoja ja kuninkaiden kirjojen tapahtumat kattavat ajanjakson, joka alkaa noin vuodesta 1060 ja päättyy vuoteen 587 ennen Kristusta. Eli ne kattavat yhteensä noin 500 vuotta. Samuelin kirjoja hallitsee kolme merkittävää henkilöä, profeetta Samuel sekä kuninkaat Saul ja David. Saulista tuli Israelin kansan ensimmäinen kuningas ja hänen seuraajansa David oli Israelin kautta aikojen rakastetuin kuningas. Hän oli myös tärkeä ennakkokuva Herrasta Jeesuksesta, jota kutsutaan Daavidin pojaksi. Samuel, ootapa nyt, mä vähän kelailen tässä pikkusen. Samuel oli Raamatun mainitsemista Israelin tuomareista viimeinen. Toisin kuin useimmat muut tuomarit, Samuel ei ollut sotapäällikkö, vaan ennemminkin profeetta ja hengellinen johtaja. Hänen tehtäväkseen tuli asettaa virkaansa Israelin ensimmäinen kuningas ja valvoa tämän toimia sekä voidella kuninkaaksi myös tämän seuraaja. Ensimmäinen Samuelin kirja kertoo myös syistä, jotka johtivat siihen, että Israelista tuli kuningaskunta. Saulin asti Israelin kansalla ei ollut omaa kuningasta. Siihen asti se eli teokratiassa, eli hallitsijana oli Jumala, joka tarpeen tullen nosti esiin joitakuita ihmisiä johtamaan kansan vapauteen vihollisen otteesta. Kansa ei kuitenkaan ollut tyytyväinen, vaan tahtoi itselleen näkyvän ja myös pysyvän hallitsijan, eli kuninkaan. Näin Samuelin kirjat kertovat teokratian vaihtumisesta monarkiaksi, jossa valta yleensä siirtyi isältä pojalle. Lisäksi ensimmäinen Samuelin kirja kertoo siitä, miksi Jumala syrjäytti Israelin ensimmäisen kuninkaan Saulin ja miten hän kasvatti Daavidia Saulin seuraajaksi. Kelaan vähän eteenpäin tuosta mun konetta. Mitä kuninkaalta vaadittiin? Samuelin kirjoista kävi ilmi kolme vaatimusta, jotka kuninkaan odotettiin virassaan täyttävän. Hän oli käytettävän valtaa oikeudenmukaisesti, hän oli oltava täysin Jumalasta riippuvainen. Hänen itsensäkin oli alistuttava Jumalan tahtoon. Nämä piirteet toteutuivat Israelin kuninkaiden elämässä vain vajavaisesti.
Sen sijaan Uudessa testamentista voidaan nähdä, että Jeesus oli ja on näiden odotusten suhteen täydellinen. Siksi hänen valtakunnassa, eli sinä ja minä tänä päivänä, jotka uskomme Jeesuksen Kristukseen, meidän on hyvä olla, kun me tiedämme, että meidän kuninkaamme ei erehdy. Mulla on muutama näkökulma tähän ensimmäiseen Samuelin kirjaan, tuossa vähän johdantoa kerroin sinulle tästä. Eli Samueli ei ollut, vaan tämä alkaa siis pappi Eelin pyhäköstä, jossa säännöllisesti kävi Elkanan perhe, ja hänellä oli vaimona tällainen Hanna-niminen nainen, joka ei saanut lapsia. Ja Hanna kärsi suunnattomasti tästä tilanteesta, että hän oli lapseton nainen, joten hänellä ei ollut arvostusta toisten naisten joukossa, ja häntä myöskin kiusattiin toisen vaimon taholta. Eli kysymyksessä oli hyvin pieni ihminen, ei mikään suuri valtiotar eikä mikään muukaan, vaan ihan tavallinen naishenkilö, jolla oli kaiken lisäksi vielä vaikeuksia. Mutta Hannan etu ja Hannan tapa rukoilla oli Jumalaa miellyttävä tapa. Ja hän tuli säännöllisesti aina sinne pyhäkköön rukoilemaan miehensä kanssa, ja hän suorastaan huuti, ei. Hanna oli tässäkin asiassa poikkeus. Hän ei huutanut, vaan tapasi rukoilla äänettömästi. Toisin kuin me helluntaalaiset, me ollaan vähän poikkeuksia tässä asiassa Hannan kanssa, että me rukoillaan kovasti monesti ääneen ja jopa huutaen, mutta Hanna rukoili hiljaa mielessään. Jopa niin, että pappi Eeli luuli hänen olevansa juovuksissa. Mutta hän oli uskollinen ja pappi Eeli sai vastauksen Jumalalta, että Hanna tulee saamaan lapsen, jonka nimeksi tuli Samuel. Ja Hanna lupasi Samuelin Jumalan käyttöön lopuksi elämään, ja näin kävi. Ja pappi Eeli otti vastaan pikkupojan jossakin vaiheessa elämää sinne pyhäkköön töihin, ja kasvatti Samuelista profeettaa ja viimeistä tuomaria Israelin kansalle. Mä uskon, että siinä on äitillä ollut aika kova paikka, kun ihan pienenä poikana on vienyt Samuelin ensimmäistä kertaa ja jättänyt sinne. Ja kerran vuodessa mun ymmärtääkseni kävi katsomassa Samuelia ja toi hänelle aina isomman vaatteen joka vuosi. Aika koskettava ajatus. Mutta mä uskon, että Herra näki Samuelin ja hänen äitinsä lupauksen jo pienestä pojasta ja vei Samuelia eteenpäin. Ja monet teistä tiedätte, miten Herra ääneen kutsui Samuelia alkaessaan antaa hänelle viestejä ja totuuksia kerrottavaksi. Ja uskokaa tai älkää, niin ensimmäinen tehtävä Samuelilla oli viedä pappi Eelille profeetia. Ja tämä varmasti ei ollut mieluinen tehtävä, koska Samuel vei Eelille viestin, että hän ja hänen poikansa eivät ole kelvollisia, vaan hänen poikansa käyttivät valtaa väärin ja he eivät olleet kelvollisia jatkamaan pappi Eelin tehtäviä, kun oli jo vanha mies kyseessä. No, pappi Eeli otti vastaan tämän murheellisena tämän tiedon ja kuitenkin tunnusti Herran herrauden, ja hän on Herra ja hän tekee niin kuin hän hyväksi näkee. Mutta kyllä hän ojenti poikiansa ja varmasti teki kaikkeensa, että pojat olisi lähtenyt seuraamaan Herraa ja ennen kaikkea niitä ja palvelleet Herraa sillä tavalla kuin hän opetti. Mikäs tämä liiton arkku sitten siellä oli siellä pyhäkössä? Kirjoitetaan näin, että se oli Jumalan maanpäällinen asumus ja paikka, missä Jumala oli. Ja se oli pyhäkön tärkein esine. Sen paikka oli kaikkein pyhimmässä, eli tämä temppeli oli jaettu useampaan osaan, ja tämä liiton arkku oli sijoitettu sinne kaikkein pyhimpään osaan. Arkun sisällä oli kaksi kivistä laintaulua, Aaronin sauva ja manna-astia, muistutuksena siitä erämaan vaelluksesta, kun Israelin kansa vaelti Egyptistä luvattuun maahan.
Suurena sovintopäivänä ylipappi siveli kanta uhrieläimen verellä ja silloin tapahtui ihmisessä suurin, synnit sovitettiin. Liitonarkku oli Jumalan anteeksiannon ja läsnäolon merkki. Tarvitaan kuitenkin oikea usko ja katumus, että se toimii. Se ei ole mikään sellainen, että jos mä Markus Tattari nyt tuo sen tuossa kainalos tänne ja nyt mä käsken teitä kaikkia muita sen voimalla. Ei, vaan se oli Jumalan tahdon osoitus. Ja yleensä tapahtui syntien sovitus, jos kyseinen ihminen rehellisesti tuli Jumalan eteen. Eilin pojat ottivat mukaansa sen sotatantereelle ja ajattelivat tällä tavoin lisäävänsä omaa voimaansa ja omien sotajoukkojensa menestystä ottamalla sen mukaan. No, ei käynyt näin, vaan liiton arkku varastettiin ja pojat tapettiin valitettavasti. Ja kun pappi Eeli kuuli tämän, niin hänkin kuoli. Mites tämän arkun? Oliko se täysin filistealaisten käsissä, vihollisen käsissä? Ei, vaan filistealaiset totesi aika nopeasti, että on käynyt iso virhe, kun otti mukaansa tämän liiton arkun, koska se oli juutalaiselle kansalle tarkoitettu. He saivat paiseita. Heidän epäjumalansa kaatui yöllä tämän liiton arkun eteen ja kahteen kertaan vielä, joten se oli täysin selvää, että Jumalan voima oli tuossa arkissa ja vaikutti tällä tavalla filistealaisten itsetuntoon heidän jumaliinsa. Tämä Daagon oli tämmöinen itse laadittu tämmöinen patsas epäjumala, jota filistealaiset palvoivat ja jotenkin aina tuo liiton arkku vaikutti tuohon Daagoniin sillä tavalla, että se oli aina seljällänsä ja särki. Liiton arkun matka palasi lopulta Jerusalemin Daavidin mukana näin sivukommenttina. Mutta läpi elämän haluan meitä muistuttaa, että Jumalan edessä me olemme aina tarvinneet sovituksen. Ja niin myöskin Vanhan testamentin puolella, niin he uhrasivat eläimiä, eläimten verta ja uhrilahjoja Jumalalle sovittaakseen syntinsä. Ja koko Samuelin ensimmäinen kirja ja toinen kirja osoittaa sen, että miten vajavaista se heidän uhraamisensa oli samalla lailla kuin meidänkin tänä päivänä. Me osaa oikein ja emme kykene ja me olemme erehtyväisiä ja lankeavaisia. Samalla lailla Israelin kansa jo siellä tuomarien ajassa menivät ylös ja alas. Välillä he uskoivat ja huutivat Jumalaa ja välillä hylkäsivät ja palvelivat epäjumalia. Ja elivät semmoista sekasortoista aikaa. Ja nyt voidaan todeta, että varmaan tänä päivänä on sama tilanne. Mutta Uuden testamentin puolella meillä on suurempi mahdollisuus onnistua, koska on tarvittu vain yksi uhri ja se on jo annettu meidän puolestamme. Se oli Jeesus Kristus ristin puulla. Tämän takia sulla ja mulla on tänä päivänä mahdollisuus olla synnistä vapaita ja pyytää syntejämme anteeksi, lähteä seuraamaan Jeesusta ja mahdollisuus pelastukseen ja iankaikkiseen elämään. Samuel eli tuomarina ja profeettana kansan keskellä ja hän oli hyvin pidetty ja kaikella tavalla niin kuin viisas ja Jumalan yhteyshenkilö, välikappale. Mutta tuli aika, että kansa alkaa tästä huolimatta vaatia itselleen kuningasta. Ja tämä oli Samuelin mielestä hyvin suuri loukkaus Jumalaa kohtaan, jonka välikappale hän oli. Koska Jumala oli johtanut Israelin kansaa tähän asti välikappaleiden kautta. Mutta Israel haluaa kuninkaan. Näinhän me ihmiset monesti halutaan kaikenlaisia asioita ja halutaan, himoitaan ja otetaan jopa, jos ei saada. Ja joskus meidän rukouksemme ovat hyvin yksipuolisia, että me vain pyydetään lisää asioita ja sitten me ihmetellään, kun me ei saada. Ja mä haluan teille lukea, mitä Samuel heille vastasi.
Kun Samuel oli tullut vanhaksi, hän asetti poikansa Israelin tuomareiksi. Hänen esikoispoikansa nimi oli Joel ja hänen toisen poikansa nimi oli Abia. He toimivat tuomareina Beer-Sebassa. Samuelin pojat eivät kuitenkaan valtaneet isänsä teitä, vaan taipuivat hankkimaan väärää voittoa, ottivat lahjuksia ja vääristivät oikeutta. Sen takia kaikki Israelin vanhimmat kokoontuivat ja tulivat Samuelin luo Raamaan ja sanoivat hänelle, sinä olet tullut vanhaksi, eivätkä poikasi vaella sinun teitäsi. Aseta nyt meille oikeutta jakamaan kuningas, niin kuin kaikilla muillakin kansoilla. Mutta Samuel piti pahana sitä, että he sanoivat, anna meille kuningas jakamaan oikeutta. Samuel rukoili Herraa. Ja me tiedämme, että Herra hyväksyi tämän, mutta jotenkin koen, että pitkin hampain, mutta hyväksyi tämän. Hän sanoi, nämä oikeudet ovat kuninkaalle, joka tulee hallitsemaan teitä. Hän ottaa poikanne ja tekee te heistä vaunu- ja ratsumiehiä ja vaunujensa edellä juoksijoita. Hän tekee teistä 1050 päälliköitä, kyntömiehiä, viljanleikkaajia sekä sotatarvikkeiden ja vaunukaluston valmistajia. Hän ottaa teidän tyttärenne voiteen valmistajiksi, keittäjiksi ja leipojiksi. Hän ottaa parhaat peltonne, viinitarhanne ja öljypuunne ja antaa ne palvelijoille. Hän kerää kymmenykset siemenviljastanne sekä viinitarhanne sadosta ja antaa ne hoviherroille ja palvelijoille. Hän ottaa myös teidän parhaat palvelijanne ja palvelijattarenne ja nuoret miehenne sekä aasinne ja teettää niillä työnsä. Ja niin edelleen. Ymmärrätte, että Samuel halusi välittää Jumalan viestin vielä kansalle, että miettikää nyt vielä kerran, että tällaista on sitten elävän kuninkaan, joka tulee hallitsemaan, niin että tulee paljon lisää velvoitteita ja lisää paljon maksuja ja tämmöistä seuraamusta siitä, että jos halutaan kuningas. Mutta kansa halusi ja sai. Valitaan pitkien vaiheiden jälkeen valitaan Saul ensimmäiseksi kuninkaaksi. Ja tässä heti huomasin, että kysymyksessä oli väärän heimon kuningas, mutta ilmeisesti kansa ja Samuel saivat tahtonsa läpi, koska Jumala halusi antaa ja johdatti Saulin tämmöksi kuninkaaksi ja malliksi ja ensimmäiseksi sellaiseksi Israelin kansalle. Sauli oli pitkä, komea mies ja kaikki ulkoinen olemus vastasi siitä. Hän menestyi ja hän oli hengen täyteinen jopa ja otti vastaan Jumalan hengen ja jopa hurmokstilassa pystyi Jumalan edessä olemaan. Mutta hän oli aika itsepäinen ja täynnä virheitä ja oli tottelematon. Esimerkiksi Samuelin odottamisessa hän ei halunnut välttämättä kysyä eikä odottaa Samuelin mielipidettä. Ja sitten erityisesti jätti tottelematta yksittäisiä ohjeita. Ja niin kävi, että Herra hylkäsi Saulin ja halusi, että Samuel voitelee tehtävän uuden kuninkaan. Menikö näin pieleen heti kaikki? Mä uskon, että kaikella on ollut jumalallinen tarkoitus, suunnitelma. Ja sitten se, että kansa on rukoillut ja halunnut, niin Jumala on suostunut asioihin. Jumala olisi halunnut Saulilta, ja niin hän tahtoo meiltäkin tänä päivänä, kuuliaisuutta. Hän ei niinkään kaivannut sitä, kuinka suuria uhreja ihmiset kantoivat, vaan hän pyysi kuuliaisuutta Jumalan sanalle ja omalle tahdollensa. Ja tätä Saul ei pystynyt toimittamaan. Ja tällä tavalla tulee isoja ristiriitoja, koska David voidellaan kuninkaaksi, kun vielä Saul oli vallassa. Ja syntyy tämmöisiä hyvin erikoisia tilanteita, missä on kaksi kuningasta saman kansan vallitsijana. David oli hyvin oikeamielinen ja herkkä ja piirun tarkka Jumalan tahdon noudattaja. Jopa Kristuksen omainen mieli hänellä, hän halusi siunata kaikki, jotka häntä vihasivat, mutta kova sotilas, joka muistatte Daavidin ja Goljetin tarinan, miten filistealaisten keskellä oli tämmöinen Goljet-niminen mies, joka oli lähes 3 metriä pitkä kaveri ja uhosi, ja Daavid tuhosi tämän kaveri ja ajoi vihollisen pakoon.
Davidilla oli vaikeuksia nousta kuninkaaksi, vaikka hänet oli siihen voideltu. Sauli vainos häntä useasti, juonitteli ja yritti jopa tappaa hänet 2 kertaa. Ja joka kerta Herra näki, että David on uusi kuningas ja suojeli ja varjeli. Toisella puolella taas sitten Davidilla oli mahdollisuus tappaa Sauli 2 keskellä yötä, kun Saul nukkui, niin ei tehnyt sitä. Vaan halusi näyttää Saulille, että mulla oli mahdollisuus, enkä tehnyt sitä. Saulin tilanne tulee aina vain vaikeammaksi ja vaikeammaksi ja lopulta hän alentuu jopa kysymään vainajan hengiltä tämmöisten noitien kautta neuvoa ja viisautta taistelussa filistealaisia vastaan. Ja lopulta käy niin, että Saul ja hänen poikansa kuolevat sodassa. Kaiken tämän keskellä haluan lukea teille vielä sen jälkeen, kun Saul oli nimitetty kuninkaaksi, niin Samueli halusi puhua kansalle. Ja asettui poikkeuksellisesti vielä kansan eteen arvosteltavaksi, että miten hänen elämänsä ja hänen tuomariutensa oli sujunut. Onko kellään mitään sanottavaa? Aika ihaltava kaveri mun mielestä, koska tällä tavalla kansan eteen asettui. Ja Samuelille osoitettiin yleistä huomiota ja hyväksyntää, että hän on hoitanut kaikki tehtävänsä hyvin. Mutta luen täältä Samuelin kirjan 12. luvusta vielä Samuelin jäähyväispuhetta kansalle. 15 jae eteenpäin. Mutta jollette kuuntele Herran ääntä, vaan kapinoitte Herran käskyä vastaan, Herran käsi on oleva teitä vastaan niin kuin se oli teidän isienne vastaan. Seisokaa vielä aloillanne ja katsokaa tätä ihmeellistä asiaa, jonka Herra tekee teidän tähtenne. Eikö nyt ole vehnänkorjun aika? Kuitenkin kun minä huudan Herraa, hän antaa tulla ukkosen ylinän ja sateen, että tietäisitte ja näkisitte, kuinka suuri on teidän pahuutenne Herran silmissä, kun anoitte itsellenne kuningasta. Sitten Samuel huusi Herraa ja Herra antoi sinä päivänä tulla ukkosen ylinän ja sateen. Silloin koko kansa pelkäsi suuresti Herraa ja Samuelia. Ja he sanoivat Samuelille, rukoile palvelijoittesi puolesta Herraa, Jumalaasi, ettemme kuolisi, sillä me olemme nähneet kaikkien syntiemme lisäksi senkin pahan teon, että anoimme itsellemme kuningasta. Samuel sanoi kansalle, älkää pelätkö, te tosin olette tehneet kaiken tämän pahan, mutta älkää kuitenkaan kääntykö pois seuraamasta Herraa, vaan palvelkaa Herraa kaikesta sydämestänne. Tämä sopii meille tänä päivänä myöskin sinulle ja minulle, että jos koet, että olet kääntynyt pois Jumalan suuresta suunnitelmasta ja luopunut uskostasi, tässä on Samuelin ohje tälle Israelin kansalle, että älä silti se lakkaa seuraamasta ja tule takaisin ja palaa takaisin, ala seuraamaan uudelleen, tee parannus synneistäsi ja tule mukaan. Menen vähän eteenpäin. Saulin ja hänen poikiansa kuolemassa oli tämmöinen outo tilanne, että toinen kohta Samuelin kirjoissa kertoo, että hän olisi tappanut itsensä kuullessaan poikiensa kuolleen ja tajutessaan, että hän häviää sodan. Ja toinen kirjoitus sitten kertoo, että nuori mies olisi tappanut hänet, koska hän ei enää itse pystynyt itseään tappamaan. Ja David suuttui tästä kovasti tälle viestin tuojalle, joka pääsi myös sitten hengestään. Luen pienen johdannon toisesta Samuelin kirjasta. Eli ensimmäinen Samuelin kirja loppuu siis siihen, että Saul ja hänen poikansa kuolevat ja David astuu esille. Eli toinen Samuelin kirja jatkuu siitä, mihin ensimmäinen Samuelin kirja päättyy. Toinen Samuelin kirja käsittelee kuningas Davidin elämänvaiheita 40 vuoden ajalta, eli 1010-970 ennen Kristusta. Se alkaa Davidin kuninkaaksi noususta ja päättyy hänen hallitsijakautensa viimeisiin vuosiin.
Aluksi edellisen kuninkaan Saulin kuoleman jälkeen Daavis tuli vain oman heimonsa Juudan kuningas. Oltuaan 7,5 vuotta Juudan kuninkaana ja voitettuaan vastustajat, Daavidia pyydettiin myös muiden heimojen kuninkaaksi. Daavid onnistui yhdistämään valtakunnan yhdeksi kokonaisuudeksi ja voittoisilla sodilla laajentamaan sitä merkittävästi. Sitten varmasti tämä seuraava lause jo kertoo vähän enemmän, missä mennään. Eli Daavid valloitti Jerusalemin kaupungin jebusilaisilta ja teki siitä pääkaupungin. Sinne myös tuotiin liiton arkku. Daavid suunnitteli rakentavansa Jumalalle temppelin, mutta Jumala ilmoitti, että vasta Daavidin poika saisi rakentaa sen. Samalla Jumala lupasi Daavidin suvulle ikuisen kuninkuuden. Tähän palaan vielä puheeni loppuosassa, että mitä tämä ikuinen kuninkuus tarkoittaa. Mutta Daavid onkin suuri ennakkokuva Messias kuninkaasta. Daavid osoittautuu omaan luokkaansa olevaksi Jumalaa pelkääväksi ja hengellisesti esimerkilliseksi kuninkaaksi ja kansansa kaitsijaksi. Mutta toisaalta hän joutui myös syviin lankeemuksiin. Daavid kuitenkin taipui Jumalan tahtoon ja katui tomussa ja tuhkassa, kun tajusi rikkomuksensa. Jumalan läsnäolo ja johdatus, mutta myös hänen kurituksensa toteutuivat Daavidin, Jumalan mielenmukaisen miehen ja hänen perheenjäsentensä elämässä. Daavidin hallitsijakauden tuskallisimmat hetket liittyivät hänen perheensä elämään. Kärsimykset saivat Daavidin taipumaan yhä syvemmin Jumalan käsiin. Hän oli nöyrä ja ymmärsi olevansa kuningas Jumalan armosta. Tutkin vähän toisella tavalla toista Samuelin kirjaa. Daavidin mielenlaadusta kertoo paljon se, että hän suri Saulia ja hänen poikiensa kuolemaa syvästi, vaikka Sauli oli tehnyt kaikkensa murtaaksensa Daavidin ja tappaaksensa hänet ja viedäksensä häneltä kuninkuuden ja vallan. Silti Daavid suree ja hän tappoi jopa tämän viestin tuojan, joka toi tiedon siitä, että hän olisi tappanut Saulin. Ja samalla tavalla läpi Samuelin kirjojen Daavid inhosi ja vihasi kaikkia niitä, jotka tulivat kehumaan hänelle, että he kuinka olivat tappaneet hänen vainoajiensa. Eli Daavid rankaisi vastustajiensakin murhaajia. Tämä oli hyvin poikkeuksellista minun mielestä, kun tähän tutustuin. Eli Daavidista tuli Juudan kuningas ja Saulin pojasta Isbosetista tuli Israelin kuningas. Ja erinäisten vaiheiden jälkeen niin Daavid ei olisi halunnut päästä Isbosetista mitenkään eroon, mutta hänen palvelijansa olivat jälleen aktiivisia ja tappoivat tämän Isbosetin. Ja näin Daavidista tulee koko Israelin kuningas nuorena miehenä. Sotia, tuskaa, ahdistusta, monenlaisia vaikeuksia oli Israelin kansalle. Luopumusta ja syntiä ja toimiminen Jumalaa vastaan oli joka päivästä. Siitä huolimatta Jumala hyvin tarkkaan oli suunnitellut ja eteni Israelin kansan kanssa yhdessä ja auttoi uusia henkilöitä nimenomaan Daavidin kohdalla. Mitä kaikkea Daavidille sitten kuninkaana kävi? Hän menestyi ja hän kävi sotia, oli niissä menestyksikäs, sai lisää valtaa ja alaa, tuhosi vihollisensa. Mitäs virheitä? Oliko hän virheitä? No ei. Hän erehtyi isosti ottaessaan sotajoukkojensa sotilaan vaimon itsellensä ja murhauttaessaan sotakentällä tämän vaimon miehen ja tällä tavalla teki suuren synnin Jumalan edessä. Profeetta Naatan sitten paljasti tämän synnin. Ja mitä Daavid teki? Hän katui syvästi syntejänsä ja sai anteeksi. Sai armon Jumalan edessä. Eli toisin kuin Saul, Daavid sai anteeksi. Minä uskon, että tämä johtui Daavidin siitä mielenlaadusta ja siitä
hänen ajatuksistansa. Toinen virhe, mitä hänen elämässään kävi, niin hän tuli ilmeisesti jotenkin ylimieliseksi ja jopa lasketti omaa kansakuntaansa. Ja toisen Samuelin kirjan lopuksi saa rangaistuksen, Israelin kansa saa rangaistuksen Daavidin tekojen tähden ja väki sairastuu ruttoon. Mitäs muuta? David joutuu maanpakoon uudelleen, koska hänen yksi poikansa yrittää vallankaappausta ja erinäisten vaiheiden jälkeen sitten hänetkin murhataan. Ja mä uskon, että siinä on isä ollut kovilla, kun on joutunut lähteä ensin maanpakoon omaa lastansa ja sen jälkeen vielä katsoa, kun joku hänet tappaa. Eli oli vaikeuksia, oli tuskaa ja ahdistusta. Ja eihän mikään elämässä ole koskaan ollut helppoa, ei Daavidinkaan. Ja sitten vielä ehkä kuriton kansa, joka teki mitä halusi ja milloin halusi ja milloin tahansa ja missä tahansa ja kenen kanssa tahansa. Siinä on tarvittu sitkeyttä ja Jumalan viisautta. Ja sitä hän sai. Herra toteutti lupauksen siitä, että hän saattaa Daavidin valtaistuimen piiriin koko Israelin ja tuo pelastuksen filistealaisten vallasta. Herra vahvisti Daavidin aseman, Herra antoi voiton. Herra oli kaikkien itkujenkin keskellä Daavidin kanssa. Nämä on suoraa lainauksia Raamatun teksteistä. Hän vapautti minut vihollisteni väkevistä käsistä, vihamiehistäni, jotka olivat minua vahvemmat. Herra antoi lopulta rauhan, ainakin joksikin aikaa. Kenties on oikeutettua tulkita tätä sodan ja väkivallan tilannetta viittauksena Messiaan, ainoan todellisen rauhanruhtinaan tuloa edeltävän aikaan. Daavidin sotien aika valmisti tietä rauhanmiehen Salomon hallitukselle. Eli Daavid soti ja kävi nämä vaikeudet läpi niin, että hänen poikansa Salomo tuli hänen jälkeensä sitten valtaan ja koki menestyksen. Daavidin sotien aika valmisti tietä rauhanmiehen Salomon hallitukselle. Sitten mä haluan lukea teille vielä toisen Samuelin kirjan ehkä merkittävin asia, mitä löysin sieltä 7. luvusta, eli toinen Samuelin kirja 7. luku, ja missä profeetta Naatan ilmoittaa Daavidille Herran lupauksen. Ja luen täältä seuraavalla tavalla. Kun kuningas kerran istui linnassaan sen jälkeen, kun Herra oli suonut hänen päästä rauhaan kaikista ympärillä olevista vihollisista, hän sanoi profeetta Naatalille, näethän, että minä asun setripuisessa linnassa, mutta Jumalan liitonarkku on telttakankaan suojassa. Naatan sanoi kuninkaalle, mene ja tee kaikki, mitä on mielessäsi, sillä Herra on sinun kanssasi. Mutta sinä yönä Naatanille tuli tämä Herran sana. Mene ja sano palvelijalle Daavidille, näin sanoo Herra, sinäkö rakentaisit minulle huoneen asuakseni? Enhän minä ole asunut huoneessa siitä päivästä lähtien, jona johdatin israelilaiset Egyptistä tähän päivään saakka, vaan olen valtanut teltta-asumuksen mukana. Olenko minä koskaan, missä sitten olenkin valtanut kaikkien israelisten keskuudessa, sanonut yhdellekään Israelin tuomarille, jonka olen asettanut kaitsemaan kansan Israelille, miksi ette ole rakentaneet minulle setripuista huonetta? Eli tästä heti huomattiin, että liiton arkku oli Jumalan tämmöinen inkarnaatio maan päällä. Koska hän puhuttelee, että hän on ollut tuossa liiton arkussa koko tuon ajan mukana ja esiintynyt siinä muodossa. Sano siis palvelijani Daavidille, näin sanoo Herra Sebaot, minä olen ottanut sinut laitumelta lampaiden jäljestä kansani Israelin ruhtinaaksi. Daavid oli siis lammaspaimen. Minä olen ollut sinun kanssasi kaikkialla, missä olet vaeltanut, ja olen hävittänyt tieltäsi kaikki vihollisesi. Minä teen nimesi suureksi, suurempien nimien vertaiseksi maan päällä. Minä määrään paikan kansalleni Israelille ja juurrutan sen niin, että se saa asua paikallaan eikä enää ole levoton. Vääryyden tekijät eivät sitä enää sorra niin kuin ennen. Siitä ajasta lähtien, kun minä asetin tuomareita kansalleni,
Israelille, minä annan sinun päästä rauhaan kaikista vihollisistasi, ja Herra ilmoittaa sinulle, että hän itse rakentaa sinulle huoneen. Kun päiväsi ovat päättyneet, sinä lepäät isiesi luona, minä nostan seuraajaksesi jälkeläisesi, joka on lähtöisin sinun ruumiistasi, ja minä vahvistan hänen kuninkuutensa. Hän rakentaa huoneen minun nimelläni, ja minä vahvistan hänen kuninkaallisen istuimensa ikuisiksi ajoiksi. Miten on mahdollista, että Daavidin kuninkuus ja hänen jälkeläisensä että on mahdollistettu ikuinen kuninkuus? Luen vähän vielä eteenpäin. Minä olen oleva hänen isänsä ja hän on oleva minun poikani. Jos hän tekee väärin, minä kuritan häntä ihmisvitsalla, ihmisten antamilla lyönneillä. Armoani minä en kuitenkaan ota häntä pois, niin kuin otin sen pois Saulilta, jonka minä poistin sinun tieltäsi. Sinun sukusi ja kuninkuutesi pysyvät aina minun edessäni, ja sinun valtaistuimesi on oleva ikuisesti luja. Juuri näillä sanoilla ja tämän näyn mukaan Naatan puhui Daavidille. Tässä puhutaan ja profetoidaan, ja Herra puhuu jo, miten hän on ollut Daavidin mukana, mitä hänen lastensa elämästä tulee, miten hänen sukunsa kehittyy ja kasvaa, ja lopulta niin, että tulee se aika, että hänen suvustaan syntyy neitsyestä Jeesus Kristus, joka elää ja hallitsee tänäkin päivänä. Haluan sinua näillä sanoin jotenkin, niin kuin, että jo tuolta vanhan testamentin ajoilta, kun vielä on ollut Israelin kansalla tuomareita ja kun tämä on muuttunut kuninkaalliseksi maaksi, niin jo silloin Jumalalla on ollut täydellinen suunnitelma, armoliitto meidän kanssamme. Ja huolimatta Daavidin virheistä ja epäonnistumisista, hän kuitenkin tarkkasi Daavidin sydäntä ja mielenlaatua. Ja jos innostut lukemaan, niin tähän Samuelin kirjoihin liittyy paljon paljon enemmän yksityiskohtia, mitä on tässä pystynyt teille jakaa. Ota ja lue sieltä. Ja voit aloittaa vaikka ihan tuomarin kirjasta ja mennä vaikka kuninkaiden kirjaan asti ja tutkia niitä yksityiskohtia. Mutta muista tämä, että sieltä asti on ollut oleva suunnitelma sinun ja minun vuoksi, että miten Jeesus Kristus tulee Daavidin suvusta. Ja silloin on jo nähty, kuka on oleva Maria, kuka on oleva synnyttäjä ja kuka on oleva Jeesus Kristus ja Jumala hänen isänsä. Daavid oli suosiollinen Jumalalle, koska hän suostui Herran teihin. Meidän ei ole pakko tänäkään päivänä suostua mihinkään, mitä me emme itse halua. Kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen, jopa siihen, että minä ja velimatti ollaan täällä tänään ja tässä on kameramiehet paikalla ja kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen. Mutta Daavid oli hyvin suostuvainen, jopa silloin kun häntä kuritettiin, häntä nuhdeltiin, niin hän otti vastaan kaiken ja pyysi anteeksi, oli katuvainen. Daavidista tuli nöyrä, kun Saulista tuli kova. Daavid turvasi yksin Herraan, Saul turvasi itseensä ja vääriin neuvonantajiin ja kovetti itsensä ja ei ollut kuulija. Daavid oppi odottamaan, Saul taas kiirehti, mistä esimerkiksi Samuel hermostui. Saul vainosi Daavidia, joka oli hänelle vaarallinen. Hän ei nähnyt Daavidia voimavara, vaan hän ajatteli, että se on vaarallinen. Jos hän taas olisi kuunnellut Jumalan ääntä, niin hän olisi tiennyt, kenestä on kysymys. Daavid taas totesi Absalomista, että jos Herra on minulle suopea, hän johtaa minut takaisin, kun Absalom, hän oma poikansa, ajoi hänet maanpakoon. Daavid hyväksyi sen. Daavidia pilkattiin maantiellä. Hänellä olisi ollut mahdollisuus tappaa tuo pilkkaaja siihen paikkaan, mutta hän ei halunnut, vaan sanoi näin. Antakaa hänen kirota, jos Herra on käskenyt hänen kirota Daavidia, kuka silloin voi panna hänet tilille siitä. Saulin johtajuus synnytti pelkoa ja semmoista kauhua, kun taas Daavidin johtajuus synnytti luonnollista auktoriteettikunnioitusta ja halua palvella. Saul tapatti ihmisiä,
David ei halunnut oikeasti tappaa yhtäkään vihollistansa, vaan hänen palvelijansa syyllistyivät tähän. Ja David rankaisi murhamiehiä, jotka tappoi hänen vihollisiansa, mikä oli niin kuin täysin niin kuin, ymmärrykseni vastaista. Mutta hän toimi Jumalan tahdon mukaisesti. Tämä on vaan pieni raapaisu Samuelin kirjoista ja koko siitä ajasta, mutta haluan sun muistavan, että sieltä asti on ollut suunnitelma. Mä luen vielä Daavidin viimeiset sanat tähän lopuksi. Kuului näin. Näin puhuu Daavid, Iisain poika. Näin puhuu korkealle korotettu mies, Jaakobin Jumalan voideltu. Ihana Israelin ylistysvirsissä. Herran henki on puhunut minulle ja hänen sanansa on minun kielelläni. Israelin Jumala on sanonut, Israelin kallio on puhunut minulle, joka hallitsee ihmisiä vanhuskaasti, joka hallitsee Jumalan pelossa. Hän on niin kuin huomen hohde auringon noustessa pilvettömän aamuna, kun maa kirkkaassa valossa vihannoin sateen jälkeen. Eikö minun sukuni ole näin Jumalan edessä? Sillä hän on tehnyt minun kanssani iankaikkisen liiton, kaikin puolin taatun ja vakaan. Hän antaa versoa minulle kaiken autuuden ja kaiken ilon. Mutta kaikki kelvottomat ovat niin kuin pois viskatut orjan tappurat, joihin ei käsin tartuta. Ja jos jonkun on koskettava niihin, varustautuu hän raudalla ja keihän varrella. Sitten ne tulella poltetaan siinä, missä ovat. Toinen Samuelin kirja loppuu vielä tähän rankaisuun, mitä David koki Jumalan taholta. Ja Israelin kansaa kohtasi rutto. Ja David katui ja halusi sovittaa kaikilla erilaisilla tavoilla ja sai selkeät ohjeet sitten, miten hän tulisi sovittaa tämä sairaus tai tämä saatu rangaistus Jumalan edessä. Hän sai selkeän ohjeen, että Araunan puimat anteerella hänen tulee perustaa sinne alttariin ja sitten laittaa siihen uhri, eläinuhri siihen alttarille, ja kun hän sen teki, niin Jumala poltti sen uhrin siinä alttarilla. Ja näin rutto poistui ja Jumalan enkeli, joka sen oli tuonut tullessaan, poistui. Ja tällä tavalla loppuu toinen Samuelin kirja. Jotenkin vielä omasta elämästäni haluan jakaa yhden asian. Olen huomannut, että omassa elämässäni olen saanut yhden armon käsittää, että mitä lujemmasta ja vaikeammasta mun elämä on mennyt, niin sen syvemmälle Jumalan edessä mä kyykkään. Ei ole aina tuntunut hyvältä olla Jeesuksen seuraava, se on joskus ollut tosi vaikeaa. Ja sitten kun on ollut terveydellisiä murheita ja muuta, niin multa on kysytty, että sä oot katkera Jumalalle tai Jeesukselle, että vaikka sä oot sen seuraaja, että kun sulle on käynyt näin. Mä sitten yhtään, että päinvastoin, niin mä ylistän ja kiitän mun Herrani aina vain enemmän ja enemmän. Koska tämä aika on vain tämän pituinen. Ja se iankaikkinen elämä kerran päivänä on iankaikkinen elämä. Se ei lopu koskaan. Ja yksi asia pitää olla varma, että kun mä täältä lähden joskus, niin mä haluan Jumalan taivaaseen ja mä haluan tavata Jeesuksen kasvoista kasvoihin. Samalla lailla kuin Daavidkin. Paljon mulla olisi kysyttävää Daavidillekin ton tekstien jälkeen, ja jos mä saan tilaisuuden ja mua kiinnostaa vielä silloin, niin mä kysyn siltä asioita. Ole siunattu ja jos voit, niin luen nämä Samuelin kirjat ja katso, miten David reagoi eri tilanteissa, eri ahdistuksen päiviin, ja ota mallia. Mä haluan sua siunata tänään ja pyydän tuota velimattia vielä rukoilemaan tähän lopuksi. Aamen.